Syntyipä hämäläiseen keskiluokan perheeseen, joka oli vaihtanut sukunimeä Terve poikalapsi, jolla oli selkeä ja ehdoton päämäärä elämässä. Ehdotan etunimeksi Ero. Hyvä ehdotus. Ei! Ei Ero! Kouluvuosinaan hän joutui periaatteensa vuoksi usein vaikeuksiin. Sinä olet jäänyt kiinni lunttauksessa, joten minun on erotettava sinut määräaikaisesti ajat. Minähän en eroa. No kyllähän sinä eroat. No kun en eroa. No kyllä, sinä eroat. En eroa. Kyllä varmaan eroat. No kun en eroa. Kyllä eroat. Minähän en eroa. Kyllähän eroat. En eroa. Rehtori! En eroa, tulkoon vaikka saata rehtoria. En eroa. Varusmies aikanaan hänen järkähtämättömyytensä toi omaa lisäväriä palvelukseen. Voi. Voi! Ettekö te talovana erota, että tämä on konepistooli ja tämä on lapin? Eikö näissä ole mitään eroa? Herra Vääpeli, ei tule eroa. Minä eroa. Ei perhana, täytyy tehdä muutama elokuva. Siviiliin päästyään hän löysi kivan tytön. Ja he menivät naimisiin. Ja onnea kestikin jonkun aikaa. Ahaa! No nyt se selvisi lopulta sullekin. Sata on jatkunut jo pitkään. Tää talonmies, Sepi, on niin hillitön rakastaja. Mä en voi elää ilman Sepiä. Mutta kun minähän en eroa! Avioliiton synkeyttä kompensoidakseen mies liittyy politiikkaan ja menestyy. Erääseen puolueeseen tarvittiin lisää tyhmiä jätkiä vastuunalaisille paikoille tärkeisiin virkoihin. Miehemme onnistui yli odotusten. Nousi pian ministeriksi asti. Pistettyään pari pankkia nurin, sai koko Suomen konkurssiin. Niin näin välikysymyksen puitteissa on tietysti kovin hankalaa mennä mitä varmaan sanomaan, mutta omasta puolestani voin kyllä kertoa, että minä en eroa. Joku muu kyllä saattaa erota, mutta minä en eroa. Mutta kuten meille kaikille joskus käy, tämä maallinen vaellus tulee tiettyyn pisteen, jossa ei enää paljon periaatteita. Ystävät! Läheiset. Tästä miehestä voidaan hyvällä omalla tunnolla sanoa, että hän eroaa aikalaisista. Minähän en eroa! Maasta olet sinä tullut. Ja kohta sinua ei enää mikään maassa. Voisikohan tällä tyypillä tehdä elokuva? Niinpä nyt. Silmät